Ира, привет. Как Привет, дела? ребят. Как дела? Mitä Hyvää kuuluu. kuuluu? Joo. Opiskellaan pari uutta fraasia. Как дела? Привет, как дела? Привет. Как дела? Привет, кактела. Как дела? Joo. Mitä kuuluu? Jos sinuttelet, eli jos joku sun kaveri, samanikäinen tai tuttu. Привет, как дела? Привет, как дела? Tai sitten, jos aiot teititellä, sitten mitä sanot? Miten tervehdit? Здравствуйте. Joo. Здравствуйте. Здравствуйте. Как ваши дела? Как вы? Как ваши дела? Sanatka. Как ваше дело? Как ваши дела? Joo. Esimerkiksi mun äidiltä kysyt. Здравствуйте. Как ваши дела? Tai sitten, как вы? Как вы? Se tarkoittaa sitä, mitä kuuluu. Как вы? Kakvi. Joo, englanniksi olisi how are you? Как вы? Kyllä. Привет, как дела? Tai как ты? Как ты? Kakti. Как ты? Ты. Как ты? Joo. Tai sitten mä kysyn sinulta, как ты, Jere, как дела, как ты? Mitä sinä sanot minulle? Mitä kysyt minulta? Valitse, kumpi. Kumpi sopii? Kakti. Minulle. Okei. Okay. Kakti. Sinä kysyt minulta. Miksi? Miksi sinä kysyt kakti? Miksi ei kakvi? Kuvaa sinutella. Okei, koska mä oon sun ystävä. Joo, kyllä. No, kuvitellaan, jos mä oon 65 vuotta vanha mummo. Mitä sanot minulle? Mitä kysyt? Kakvasidella. Kyllä. Tai sitten kak ty tai kak vy. Kumpi? Kakvi. Kak vy, kyllä, kak vy. Joo, ja mitä minä vastaan? Kak vy, kak ty. Vastaus on aina sama, tai siis ei ole mitään erilaista, kak vy, kak ty. Vastaus on sama. Хорошо, esimerkiksi. Hyvä. Mitä kuuluu? Hyvä. Хорошо. Хорошо. Yes. Miten mä kirjoitan vaikka näin? Aha, ei onnistu. No joo, nyt. Хорошо. Хорошо. Joo. Отлично. Voit vastata. Отлично. Sanotka. Отлично. Отлично. Yes, tosi hyvin. Esimerkiksi, miten menee tosi hyvin tai erinomaisesti, eli erittäin hyvin sulla menee tai sulle kuuluu erittäin hyvä. Отлично. Ymmärrätkö? Отлично. Joo. Отлично. Okei. Okay. Ei kovin hyvin tai ei kovin hyvä. Не очень хорошо. Не очень. Mä kirjoitan. Не очень. Не очень хорошо. Joo, sen Matka. хорошо. Joo. Не очень хорошо. 50-50. Ei, kun 50-50 olisi normaalina. Normaalina. Normaali. Eli ei ole kovin hyvä mulle kuulu. Ei ole kovin huonoa. Eli normaalina. Joo. 50-50. Normaalina. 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 Joo.
Normaalille. Нормально. Sanotko? Normaalilla. Нормально. Kärpäinen. Okei. No niin. Nyt mä kysyn sinulta. Valitse. Miten sä vastaat? Jere, как ты? Хорошо. Как дела? Окей. Эй, отлично. Эй. Отлично. Erittäin. Эй. Окей. No niin. Tai sitten нормально. Joo. Ihan ok. Нормально. Хорошо. Окей. Kysy minulta. Voisitko kysyä? Не очень хорошо. Не очень хорошо. Joo, mulla on vähän ongelmia, mutta siitä ei puhuta. Okei. Okei. No niin. Eli, no kyllä, sitä pitää harjoitella. Te kannattaa harjoitella myöhemminkin. Jatketaan. Joo. Jatketaan. No niin, nyt. Okei. Tämä teksti. Voisitko lukea sen? Niitä on Sergei. On my truck on sivot Finlandii. 12. 12. 12 let. Yes. V. Seinäjoki. Sergei. Sergei. Real is Rasi Finlandi. Okay. On Rasi. No говорит по фински. On sinat, you niva dvu today, malsiki divatsia. Devatska. Divatska. Devatska, kyllä. Kuka on devatska? Tyttö. Kyllä. Devatska, joo, tai sitten tyttö, daughter in English, englanniksi. Joo, devatska, minun tyttö, devatska, joo. Tai sitten tyttö, joku naapurityttö on myös девочка tai мальчик. Мальчик, poika. Joo. Кто это? Katso ensimmäistä lausetta. Кто это? Это Сергей, kyllä. Как его зовут? Он мой друг. Как его зовут? Сергей. Сергей. Joo. Как тебя зовут? Как тебя зовут? Как тебя зовут? Кера. Yes. Кто он по национальности? Я русская. Сергей. Из России. Йо, русский. Из России, кюлла, кюлла. Русский. Русский. Йо. А ты? А ты? Финляндия. Joo, Finn. Я из Финляндии. Kyllä. Где он живет? В Seinäjoki. В Seinäjoki, kyllä. Где ты живешь, Jere? Lahti. Yes. Kyllä. Сколько лет? Kuinka monta vuotta? Сколько лет он живет в Финляндии? Vastaa vaikka suomeksi. 12. Joo, 12. Mä kirjoitan. 12. 12. 12. Joo, 12 лет. Окей. Okay. Он говорит по-фински? Нет. Он говорит по-фински? Нет. Miksi? А, фуху. Да. Kato, он русский, но, мутта. Yeah. Mutta, no, yeah. Говорит по-фински. Да, говорит по-фински, kyllä. На каких языках он говорит?
На каких языках он говорит? Он говорит по-фински, по-русски. Kyllä. Anteeksi, mun lapset tappele. Он говорит по-русски и по-фински. Yes. Он женат? Да. Yes. Да. У него есть дети? Лапсет. У него есть дети? У него двое детей. Двое. Двое. Двое детей. Кюлла. У него... Ага. Двое детей. Йо. Сколько у него детей? Сколько? Сколько? Детей. Мальчик и девочка. Двое детей. Кюлла. Киитос. Hyvä. Oliko vaikea tämä teksti? Vähän joo. Miksi? Mä tiedän, että oli välis muutamia sanoja, mitä ei ollut. Niin okei. Okay. Mutta sulla menee tosi hyvin mielestäni. Ei kaikilla ole kielipää. Joo. Kiitos. Voisitko lukea tämän? Se on vaikeampi teksti kuin toi. Luetko se? Joo, joo, sä voit. Leena, Anais, Rosi, Ano, Sivat, Moskve, Smaja, Mamai. Smamai, Jere, Smamai. Smamai. Mama Leni Finka, Ana Rodamis, Finlandi, nousivat, Rosi. Uze, uze. Uze? Uze. Simnaaset. Yes. Oma Leni kavarit pa finski, pa angliski, pa ruski, i tsutsut pa nemekki. Nimetski. Nimetski. Anna nie samusem. Un nio. Nie. Nio. Wow. Dvoje. Itei. Leena i Sergei. Okei. Okay. Mama. Kuka on mama? Äiti. Äiti, kyllä. Joo. Moskva. Ymmärrätkö tämän? Moskova. Asuu Moskovassa. Joo, Moskovassa kyllä. No niin. Kak, jio, jio, Anna. Anna, tyttö, nainen, девочка, tyttö. Kak, jio. Zavut Lena. Zavut, jio, zavut Lena, kyllä. Lena on muuten venäläinen nimi, Lena. Onko Suomessa Lena? Onko Suomessa? Onko se? No, Leena on, mutta Lena. Leena, okei, okay, kaksi eetä, joo. Ja meillä on Lena. Lena. Joo, jo zavut Lena. Где Lena живет? Она живет в Москве. Kyllä. Anna. Miksi Anna, Jere? Nainen. Joo. Tai sitten tyttö, девочка. Joo. Anna живет в Москве. Kyllä. Откуда Лена родом? Я из России. Ты из Финляндии. Лена? Из России. Лена из России, kyllä. Joo, Anna. Anna из России. Yes. А откуда родом ее мама? Лена из... Она родом из Финляндии. Yes, kyllä. Joo, она из Финляндии. Joo. Кто мама Лены по национальности? Я русская, ты фин. Мама Лены? Из Фин. Из Финляндии. Финка, Ере. Финка. Финка, joo. Jos... Mä muistin, että siinä on se tietty muoto, mutta mä muistin. Kyllä, mä kyllä, mies. Kyllä. Jos poika tai mies, Fin. Jos tyttö joo. Tai nainen, Finka, kyllä. Anna Finka. Joo, esimerkiksi Lia. Lia on fin, Lia Finka. Tai Maria Finka. Я русская. Ты фин.
Сколько лет? Куинка Монтавотта. Сколько лет мама Лены живет в России? 17 лет. Кэлла, 17 лет. Сколько тебе лет, Ере? Сколько тебе? 17 лет. Yes. Кэлла. На каких языках мама Лены говорит? Она говорит по-фински, по-английски, по-русски, чуть-чуть по-немецки. Kyllä. Tosi nopeasti sä osaat jo vastata. Kyllä. Ehkä mä en kirjoita kaikkea. По-фински, по-английски, по-русски и чуть-чуть по-немецки. По-немецки. Mikä maa? Saksa. Yes. Hyvä. Mistä tiedät? No tosta lipusta mä... Okei. Joo. По-немецки. Muistaakseni Lia puhuu vähän saksaa по-немецки. Joo. Okei. Anna zamužem? Нет. Hyvä. Нет. Joo. Сколько у неё детей? Двое детей. Двое. Kyllä, kaksi. Yes. Двое детей. Joo. У тебя есть дети, Ере? Нет. Hyvä. А у меня? Да. Kuinka monta? Сколько? En mä tiedä. Voi. Kolme. Troje. Joo. Troje детей. У меня две девочки. Девочка. Две девочки. И один мальчик. Ymmärrätkö? Kaksi tyttöä, yksi poika. Kyllä. Joo, mun poika on nuorin lapsi. Hän on 6 vuotta vanha. Joo, ja sitten mun tyttö on muuten 14 vuotta, Karina. Ja mä haluaisin, että Karina osallistuisi ensi viikolla. Saako osallistua? Voitko? Joo. Voitko sä vähän esimerkiksi kysyä Karinalta tai Karina kysyä sinulta? Okei? Okay? Mm. Joo. Hän on kiva tyttö, se puhuu hienosti suomea. Hän on venäläinen, mutta se opiskelee, käy koulua Suomessa. Joo. Okei. Okay. No niin, jatketaan. Tässä kuvassa on äiti ja tyttö. Ja nyt se on kuin peli sinulle. Valitse, mikä olisi oikea lause. On, живет, в Испании, Испания, они. Живут в Испании. Мы живем в Испании. Они живут в Испании. Hyvä. Они, kyllä. Miksi они? No, nainen. Ja sitten totuuden olisi me. Kyllä, мы живем. Joo, я и ты. Мы живем в Финляндии. Kyllä. Joo. On? Kuka? Se on mies puoleisesta. Niin. Ani, ani живут в Испании. Kyllä. Kaksi. Voitko sä, haluatko sä lukea tai voit valita ilman sitä lukemista? Miten vaan haluat? Oni raski. No miksi? En mä tiedä. Missä ne asuu? Tietää. Okei. Kato, ani ispanki, ani ruski, ani pi. Joo, ani ispanki, ehkä. Joo, mutta ne kaikki muuten sopii. Sopiiko? Niin. Joo, no, koska ani. Sopii mun mielestä. Joo, ani finki, miksi ei, ani ruski, iz Rossii, miksi ei, tai ani ispanki, koska ne asuu Espanjassa, живут в Испании. Joo. Mutta jos haluat tietää, tämä on minun sisko.
kuvan vasemmalla puolella. Joo. Joo. Mun sisko ja sitten hänen tyttö. Joo. Eli mikä olisi oikea lause sitten? Ani? Ani Ruski. Joo, Ani Ruski, kyllä. Ani Ruski, yes. Kolme. Ani kavarifa ispanski. Ani kavarifa ispanski. Miksi? Asuu Espanjassa. Joo, ani живут в Испании. Они говорят по-испански. Окей, Нелли. Они живут в Барселоне. Йо, кота. Они живут. Mikä olisi, anteeksi? Oikea. Sana живёт, живу. Живут. Hyvä. Joo. Живу, kato. Miksi живу? Я живу. Jos я, minä. Я живу в Финляндии. Я живу в Барселоне. Живёт, кука. Кука живёт. Кука. Живет. Mä en ole varma, mä en osaa sanoa. On. Anna. Hän. Mies, nainen, on, Anna, живет. Joo. Ja живут monikossa. Они живут. Okei. Okay. No mutta hyvä. Hyvä. Viisi. Ani. Не замужем. Joo, они не замужем. Miksi они не женаты, они женаты? Miksi ei sovi? No, miehistä. Okei, okay, hyvä. Muistat kyllä ihan kaiken. Kiitos. Hyvä. No, missä on mun viimeinen? Odota. Tässä olisi. Joo. Eli kato, ja, ty. Jaksine, ty, Jere. Ja i ty yhdessä. Ja i ty yhdessä. Me. My. Joo. My. Okei. Okay. Joo. Ty i kuka? Sinun ystävä? Me. Okei, okay, kyllä. My. Joo, my. Mutta jos minulle sitten vi. Joo, sinä ja sinun ystävä. Joo, okei. Okay. Marja ja Marjan ystävä. Marja ja Marjan ystävä. Ani. Ani, joo. Ani, kyllä. No niin, tehtävä on mikä persona pronomini kokeille sitä. Jere. Ja. Ja, kyllä. Sinun venäjän kielen opettaja. Ani. Jere. Mä en tiedä, kun on niinku... Ja. Mutta sinä puhut. Okei. Okay. Tai sitten oli se, voisi olla myös vi. Joo. Ty tai vi. Okei. Okay. Minä ja sinä. Mä ja sä. Joo. Mi. Kyllä. Sinä ja lie. Vi. Yes. Mi. Kyllä. Siinä on kaksi hyvää ystävää. Siinä on kaksi hyvää ystävää. Ilman sinua. Mä sä et muista. Okei. Okay. Ani, Jere.
Ani. Ani, kyllä. Ani. Yes. Minä ja minun tyttö. Mie. Kato, ilman sinua. Minä ja minun tyttö. Vi. Se on vi. Yes. Okei, okay. Hyvä. Vi. Minun mies. Jos mies. On. Hän on. Yes, kiitos. Maria. Ani. Anna. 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 Joo. Joo, tässä lukee, kato, internetistä löysin. Ona. Niin me kirjoitetaan, mutta ei puhuta. Eli minä kirjoitan kyllä ona, mutta minä koskaan en puhu ona. Mä sanon Anna. Anna. Joo, ja siksi mä myös opetan sinulle sitä puhekieltä, siis miten me puhutaan. Joo. Kukaan koskaan ei sano ona, ei koskaan. Jeve sanoo Ani vahingossa. Ah, okei. Okay. No niin, sinä ja Maria. Me. Mui. Joo. Sanotko vielä mui? Mui. Okei, okay, joo. Tämä on vaikea vähän. Maria ja Lie. Vi. Anteeksi. Vi. Maria ja Lie. Ani. Ani, kyllä. Joo. Minä ja minun sisko. Minä Ani. Ja minun sisko. Ei. Minä ja minun sisko. Ja sinä puhut. Te. Te. Suomeksi? Me. Oi, ei. Vi. Jere. Vi. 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 Joo. Kyllä, lisää pitäisi harjoitella. Saanko mä antaa? Kyllä saa. Tehtävä. Kyllä niinkö melkein väittäisin, että osaan noin, mutta noin ei vaan oikein niinkö käänny silleen suomeksi. Okei. Okay. Okei. Okay. Niinkö noin tota, on vähän hankala. Ja ehkä liikaa. Joo, ehkä liikaa. Monta pientä sanaa. Joo, kerralla. Anteeksi. Kyllä. Jere, voitko nyt kertoa vähän. Mä voin kyllä kysyä, eli mä voin auttaa sua. Tai ilman mun kysymyksiä, mä en tiedä, osaatko jo vähän kertoa itsestäsi, voitko? Vai haluatko, että mä kysyn ja samalla autan sua kertomaan? Mä voin koittaa kertoa. Ehkä. Ilman mun apua? Niin. Okei, kiitos. Kerro nyt. Joo, Jere. Nie simnaatsat lett. Ja sivu Lahti. Mm-hmm. Ja Finn. Ja kavari pa finski, pangliski i sutsypa ruski. Mm-hmm. Ja njetsinat. Okei. Okay. Pafinski, paruski, ei tyt-tyt. Anteeksi, mä en ehdi. Paruski, ei tyt-tyt. Ootapa, pafinski, pangliski ole. Joo, sori. Kirjoita uudestaan. Pangliski. Ei tyt-tyt, paruski, okei. Okay. Yes. Ja ni женат. Okei. Okay. Ja ni женат. Дети? У тебя есть дети? Дети? Мальчик, девочка? Двое. Mä en osaa sanoa, mitä sanottiin, että ei ole. А, sä voit sanoa, нет. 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 Окей. Okay. Ja sitten mä nyt kirjoitan, voit vastata, у меня нет детей. Tai sitten нет, jos... Joo. Jos kuulet kysymystä. Joo. У меня нет детей.
Joo. Jos joku kysyy joskus, tai sitten ehkä sulla on sitten 2 tai 3 tai 4 lasta. Joo. У меня нет детей. У тебя есть мама? Кере. У тебя есть мама? Onko sulla? Jere? En ymmärtänyt kysymystä. Okei, mama, äiti. Joo, mä tiedän, joo. Joo, kato, у меня есть мама. Mulla on äiti. А у тебя? Jere? Да, okei. У меня есть мама. Joo, ja sitä me opiskellaan ehkä ensi viikolla, katsotaan. У меня есть мама. Joo. У тебя есть папа, иска? Да. Окей. У меня есть мама и папа. Joo. Kato, pappa suomeksi. Pappa. Eli, mutta... Se on isä. Kyllä, kyllä. Venäjän kielessä... Папа, иса, иска. Йо. Окей. У тебя есть сестра? Ymmärrätkö? Сестра. Один. Сиска. У меня есть один. Окей. Одна. Йо, есть. Один. Один. Йо, sä sanot mulle один. Totta kai mä ymmärrän. Eli, mutta oikein sanoa adna, koska tyttö. Tyttö. Adna. Adna. Adna, joo. У меня одна сестра. У тебя есть брат, Вели? У меня один брат. Yes, nyt mies. Joo, один, kyllä. Один. У меня один брат. Sanatka, брат. Братра. Брат. Брат, окей. Hei, sulla on iso perhe. Perhe, семья. Perhe, семья. Joo. Одна сестра, один брат. Eli 2 sisarusta ja sinä, joo. No 3 lasta kyllä on iso perhe. Joo. Okei. Okay. Jere, как дела? Как ты? Хорошо. Хорошо. Окей. Okay. Tai sitten, jos sä nyt vastaisit mulle нормально, mä sitten heti voisin miettiä, että... On aika tyylissä ja jo, koska normaalina, eli ei ole mitään, ehkä ei ole positiivisia tunteita tai fiiliksiä. Joo, normaalina, ihan ok, joo. Хорошо, kiitos. Joo, hyvä vastaus. Voisitko kysyä minulta? Muistatko, miten kysyä? Muistatko, mitä kuuluu? Miten sä kysyt? Как ваши дела? Как... Yes, kiitos, hyvä. Как ваши дела? Nyt? Хорошо. Joo, хорошо. Kiitoksia. Спасибо, Jere. Спасибо. Ymmärrätkö? Спасибо. Joo. Jos sä haluat, no joskus me sanotaan, mä aika usein sanon ihmisille isot kiitokset tai paljon kiitoksia. Большое спасибо. Joo, mutta ihan hyvä, jos muistat sanoa спасибо. Tai siis minä, jos minä muistan. No minä aina muistan, kyllä. Спасибо, пожалуйста. Ole hyvä. Пока-пока. Пока. Нахда, ens viikolla, toivottavasti. Joo. Joo. Moikka. Moi. Moi.